Täällä valmistaudutaan ravilauantaihin ja kavioliigaraveihin. Taustalla näkyy palju ja sauna, jotka on siellä yleisöä varta vasten sitten valmiina, koska niitä ruvetaan Juha lämmittää. Huomenna aamulla paljuu vesi sisälle ja sitten lämmitykset päälle ja saunahan lämpenee tosi nopeasti. Kai tuo paljon lämpenee tässä maalipailun kohdalla jo osallistujienkin lämmöstä, että muutaman lähon jälkeen varmaan jo kiehuu vesi. Näinpä, ja se on tosiaan ilmaiseksi käytössä huomenna, eli ei muuta kuin tervetuloa pyyhkeen ja uimavuvun kanssa, jos haluaa mukaan raveihin. No entäpä sitten kavion uran puolella, minkälaiset meiningit huomenna luvassa? Hiekkapintaisella talviratalla jatketaan, että tällä illalla ja iltapäivällä ehkä jotakin pieniä lumisateita, toivottavasti ei paljon, mutta että otetaan pois se mitä sataa ja huomenna mennään ihan mukavissa olosuhteissa, 1-3 plusasteita todennäköisesti ja ei nyt niin hirveetä tuultakaan pitäisi olla, että huomenna on varmaan ihan mukava keli, että sitten se huono keli on tulossa alkuviikolla. Murehditaan sitä sitten vasta myöhemmin. No nyt ei varsinaista ennätysten sesonkiaikaa eletä, mutta otetaan silti knoppitietoihin Suomen ennätykset. Muistatko monta voimassa olevaa on juostu Vermossa? 22 voimassa olevaa taitaa tällä hetkellä olla Suomen ennätyksiä. Mutta toki tietenkin meillä on ehkä vähän korkeamman kategorian lähtöjäkin. Paljon niitä on. Suomen hevosilla tosi taitaa olla vaan ihan ykköskakkosia. Kyllä niitä täällä ja maailman ennätyksiä virallisia ja sitten vähän epävirallisempiakin on juostu. Joo, maailmanennätys taitaa vieläkin olla, Ranskeli taitaa olla voimassa oleva tällä hetkellä. Ja aikanaan Mäkiklaudi meni täällä maailmanennätyksiin ja Even Steven meni, mutta epävirallisena varmaan se Elmikon Helsinkiä, jossa maaliskuussa 2010 meni 11.6 lumipintasella, ihan lumipolainen ratalla hokkikengellä juostu. Onhan se ihan järkyttävää. Siinä hyvänä kakkosena sitten varmaan se Magnati 11.8 uudenvuodenaattona muutama vuosi sitten. Ne on niin kuin talviajalle ihan hirveitä aikoja. Ne on just niitä ja kirjataan sinne epäviralliset kategoriaan. Huomenna nähdään sitten, kuka voittaa talvimaljan ja minkälaiset ravit on muuten luvassa. Jatketaan sitten näitä raportteja ensi viikolla. Juha, työn iloa ja hyvää ravilauantaita. Kiitos samoin.